Alkaa muuten käymään melko tyyliksi tää töissä käyminen näillä polttoainehinnoilla. Joo, sanois muuta. Eilenkin kun kävin tankkaamassa omaa autoa, niin ekaa kertaa meni 100 euroa täyteen tankkiin. Sama juttu. On kyllä älytöntä hommaa, että ei työssä käyminen kohta kannata ollenkaan. Joo. Tällaisilla kuluilla. Ja moni on varmaan jo lopettanut, kun alkanut laskeskelemaan, että mikä kannattaa ja mikä ei. Mikäs täällä on? Siellä okei. Okay. Hetkonen. Voiko olla totta? Käydään kysyä, mikä on homman nimi. Päivää, päivää. Voidaanko olla jotenkin avuksi? Tämä sankari tässä unohti laidata auton puhtaalla energialla. Ja nyt me myöhästymme sovitusta jättilehden valokuvauksesta. Miten tässä näin pääsi käymään? En ole ajatellut asiaa. Voitaisko me olla jotenkin avuksi? Voin sanoa, että kyllä minä pääministerinä toivoisin, että meillä olisi sen kaltainen koneisto tämänkaltaisessa kriisitilanteessa, että jokainen pomppaa, kun pääministeri käskee. Kyllähän me mielellämme autamme, mutta mitenkä olisi, rouva pääministeri, nyt kun olisi tämmöinen tilaisuus, niin voisinko... Kysy, työläinen. Niin, sitä minä vaan, että kun tämä polttoaineen hinta alkaa olla niin mahdottoman korkea, että 2 euroa alkaa olla litra, niin onko tässä meidän tavallisten ihmisten kurittamisessa enää mitään rajaa? Kuten olen yrittänyt monta kertaa sanoa, niin meidän täytyy pohtia nyt kokonaisuutta ja niitä keinoja, jotka ovat enemmän kuin osiensa summa. Ja ymmärrettävä, että ilmastonmuutoksen estämiseksi meidän kaikkien on tehtävä kovia ponnisteluja ja näytettävä muulle maailmalle esimerkkiä. Anteeksi, arvon pääministeri, mutta meidän päästötavoitteet ovat suuruudeltaan sitä luokkaa, että Kiina saastuttaa 5 tunnissa meidän vuosien työn hukkaan. Se katoaa kuin pieru Saharaa. Jos teollisuus viedään pois maasta, kansa kuristuu, niin eihän tässä pääministeri ole mitään järkeä. Kyllä minä ymmärrän, ettei tällä ole todellista vaikutusta mihinkään. Mutta näin me saamme kiitosta kristallilampujen alla champagnelaseja kilistellen. Tämä nyt on vain osa tätä vihreää siirtymää. Get over it. Siis onko tämä kaikkien hallituspuolueiden mielipide? Get over it! Och det är samma på svenska. Kom över det. No entäs keskusta? Kai he nyt ajattelee edes maaseudun ihmisen parasta. Oma paikka. Kysytään keskustalta. Kyllä miehet. Me olemme varmasti jokaisen suomalaisen asialla. Ja etenkin maaseudun puolueena haluamme osoittaa tukeamme maakuntien asukkaille sanomalla get over it. Oliko he vähän peili edessä opetelun kuulosta? Olihan se. Kyllä minä kuulin, mitä te supattelitte. Eikä varmasti ollut peilin edessä opeteltua. Kuule Jussi! Kiitos. Sovitaanko, että sinä huolehdit? No, meillä olisi tuolla kanisteri bensaa, että loratetaanko tankki? Tähän autoon ei laita fossiilisia polttoaineita! Me käytämme vain puhdasta energiaa! Eli haluaisitte puhdasta energiaa? Thank you.
viadukti killar. Tällaisia miehiä Suomi tarvitsee. Kyllä, ehdottomasti, absoluut. Mihinkäs puolueeseen miehet kuuluvat? Me ollaan tällaisia tavallisia perussuomalaisia miehiä. Rattiin! Warning. Low battery. Warning. Low battery. Olemme make hyvissä käsissä.